Tää on rakkaudesta laji. Kannattaa katsoa. Loistavaa. Buonasera. Tervetuloa Italiaan. Saapasmaan kulttuuri on väkevää. Italialainen ruoka, muoti sekä tietenkin jalkapallo ovat maailmanlaajuisesti tunnettuja ilmiöitä. Me olemme nyt Torinossa, jonka paikallinen ylpeys on 34 Italian mestaruutta, eli Scudettoa, voittanut Juventus. Cristiano Ronaldo johtaa vaikuttavaa pelaajalistaa. Mutta on täällä eräs suomalainenkin tähti. Meillä on Helmareiden ja Juventuksen tähtipelaaja Tuija Hyyrynen. Moikka, hauska nähdä. Hauska nähdä. Miten menee? Tosi hyvin, tuossa oli just äsken treenit. Onko ne pitkiä yleensä? Siis joo, yleensä tullaan niinku puoli tuntia ennen kuin treenit alkaa, niin mennään puntille. Että mä tuun tänne yleensä treenikeskukseen joku tunti ennen treenejä. Ja sitten siellä tehdään puoli tuntia puntilla just jotain liikkuvuuksia ja aktivointeja ja mitä kaikkea tarviikaan jokainen. Ja sitten pari tuntia ollaan aina kentällä. Aika pitkiä settejä. Te olette täys ammattilaisia. Tämä on jalkapallohullu maa. Millaista täällä on olla ammattilaisena? Aika siistiä sanoisin, että tosiaan tehdään aika isolla mittakaavalla kaikki ja voittaminen on se ainoa, mikä täällä kelpaa, mikään muu ei. Ja kovat tavoitteet ja joka päivä tehdään kovasti töitä. Ja täällä on semmoista porukkaa, jotka niinku asennoituu ihan satalasis ja just vähän tunteet liaskuu ja näin. Niin se on tälleen pohjoismaiselle ollut tosi makea kokemus. Sähän oot ihan viilipytty. Joo, ainakin yritän olla. Niin, onko teillä eri taustoista niin kuin ulkomaalaisia muita kuin siinä, miten paljon teillä on? Siis meillä on nyt yhteensä 8 ulkomaalaista pelaajaa. Mä oon se ainoa, joka oli jo viime kaudella ja muutto uusia. Ja tausta olisi kaikki italialaisia. Just. Ja siis Italia on se kieli, millä vedetään treeneissä ja peleissä ja näin. Ja sitten jos pitää jollekin kääntää, niin sitten käännetään. Musta on nyt tullut se tulkki, kun mä oon vähän oppinut. Niin... Okei, sulta aikuu jo. Jonkun verran. Hyvä. No. Sulta taitaa olla Venäas ainakin yli 95 maattelua enemmän kuin mulla. Niin sä oot pelannut pitkään A-maajoukkuessa. Ja mitä se merkitsee sulle ja millaista se on ollut? Siis maajoukko on aina semmoinen ihan huippujuttu, varsinkin just Helmarilla aina hyvä meininki siellä. Ja onhan se tosi hienoa, että on niin kauan ollut mukaan, nyt yli 10 vuotta ja saanut paljon maatteluita. Et se on jotain tosi spesiaalia. Tuntuu, että on niinku kaksi joukkuja. Et Juventus on mun yksi joukkue ja Helmarit on se toinen. Et kyllä niihin molempiin on aika sitoutunut. Kumpi on sulle kovempi saavutus, se, että sä pelaat Juventuksessa vai sitten 100 maattelua? Vitsi, aika vaikea verrata. Siis molemmat tuntuu tosi hienolta ja just musta tuntuu, että tämä Juventus on semmoinen palkintomuuralle, että tehnyt niin kuin monta vuotta duunia ja sitten on hienoa nämä vikat vuodet viettää tällaisessa maailmanluokan huippuseurassa, niin tuntuu, että jotenkin se kaikki duuni, mitä on nuoresta asti tehnyt, niin nyt saa niin kuin jotain palkintoa siitä. Joo, siistiä. No niin, Tuija, me ollaan tultu tänne ulos, tämä on teidän treenialuetta. Siis joo, meillä on tuossa tosiaan 8 treenikenttää, että vähän säästä riippuen, millä kentällä ollaan. Ja tuolla on tuommoinen kupla takana, että jos sataa, niin siellä voi olla. Tai sitten tuolla meidän pelikenttä tuolla takaa. Siinä on tekonurtsi, missä on aina pelit. Just nyt, kun meillä on iso peli, niin vietiin stadionille. Joo. Ja tässä on aika mintissä, voisi sanoa. Siis joo, pari nurtsi. Lämmitetyt nurtsikentät. Että nämä on ihan säällä kuin säällä talvella ja kesällä ihan priimakunnossa. Että nämä on ne meidän parhaat kentät. Ja tosiaan, siis ihan sikahienot. Kyllä. Monta kertaa te treenaatte muuten viikossa? Siis meillä on niinku 7 treenit. Et yksi vapaa päivä ja yksi, missä on tuplat. Sitten ollaan täällä treenikeskuksella se koko päivä. Mutta
Niin, melkein kaikki päivät täällä menee. Niin, no se on luonnollista ammattilaiselämää. Aina kun tänne tulee, niin tulee vaan hyvä fiilis, kun katselee ympäriinsä ja näkee nämä kentät ja tämän koko ympäristön, niin kyllä kelpaa. Kyllä. Semmoinen kysymys tulisi mieleen, että kun teillä on kahdet treenit esimerkiksi, te olette koko päivän täällä, niin onko te päästy johonkin lepäämään, onko teillä joku ruokala, oma kokki? Joo, siis täällä on ruokailu tuolla taustalla. Että okay. Siellä on semmoinen ravintola, missä saadaan aina syödä lounas. Ja sit, jos siinä on muut loppuaika, niin siinä on kahvilaa ja muut, missä voi istua sohvillaan ja vähän relaa. Just näin. Siitä puheen ollen, mulla alkaa olla vähän nälkä. Voisiko lähteä keskustaan syömään johonkin meidän? Joo, mennään. Hyvä, kiva. Cappuccini, mikä on tämmöinen tosi hieno näköalapaikka, ihan yksi mun suosikkipaikkoja täällä Torinossa. Joo. Tästä näkyy aika kivasti toi nice. Koko toi kaupunki. Alpitkin vilkkuu. Joo, siis nää, joo. Silloin kun on selvä sää, niin noi alpit näkyy, ne oikeastaan kiertää tämän koko Torinon. Ja aika makeen näköiset. Todella cool. Sitten on itseasiassa ihan heti tuossa lähellä tämä Piazza Vittoria, mikä on siis semmonen niinku yksi pääpiazzoista täällä, missä on ravintoloita ja yöelämää ja vaikka mitä. Ja... Elikkä jos matka vinkkejä, niin tonne ainakin eka. Joo, siihen voi ottaa just jotkut bisset siinä auringossa. Sitten tuossa on se heti sen vieressä toi korkea torni, tuossa on niin elokuvamuseo, jossa on sitten semmoinen näköalapiste siellä ylhäällä. Että sitä suosittelen todellakin, se on myös makea maite käynyt. Joo. Sitten tuolla itse asiassa seuraava näkyy toi Allianz Stadion, näkyy pari tuommoista valkoista putkea, noin kolmiot. Juventuksen stadion, eikö niin? Joo, että tosiaan jos Torino on tulossa, niin ihan ehdoton mennä katsoa Juven peli sinne. Se on varmaan, voisi kuvitella niin kuin niille, jotka tänne tulee, niin yksi pääasiakin, miksi ne tulee. Joo, kyllä mä suosittelisin, että siis ihan mieletön kokemus, jos pääsee sinne katsoa peliä. Just näin. Tosiaan, sitten tässä menee tämä Pohjoki tässä Torino läpi oikeastaan, missä voi mennä kanootilla tai käppellä. Oletko sä itse käynyt? En ole mennyt kanootilla, mutta mä tosiaan kävelen tuossa aika usein tuonne. Valentinan puistoa, se on tuossa kotimatkalla. Niin just. Joo. Mä pelasin täällä, en muista enää vuosilukua, siitä on niin paljon aikaa, mutta siis Eurooppa-liigaa Torinoa vastaan. Joo. Millainen jengi se on? Siis Torino on sitten taas tää niinku toinen jengi, että tää on niinku vähän perinteikkäämpi. Et tosiaan niinku, tuolla on itse asiassa toi Superga aikamoinen, siinä on kunnon story tällä joukkueella, että et niillä oli vieraspeli Portugalissa, tästä on 1940-luvulla taisi olla, niin oli paljon mestaruuksia ja muita, niin kuin hyvä buugisin joukkueessa, mutta sitten meni vieraspeli Portugaliin ja tosiaan takastulomatkalla oli hirveä sumu ja pilotti ei oikein nähnyt eteensä ja törmäsi tuohon, siinä on semmoinen seinä tuossa kirkon vieressä. Siis tuohon seinään? Joo, ja siinä meni koko joukkue sitten ja siihen loppui sitten ne Torinon mestaruudet. Nykyään semmoinen keskikastin joukkue sitten Seriassa. Sinä päivän, aina kun on onnettomuuspäivä, niin sinne menee koko Torinon joukkue paikalle ja tosi monet fanit ja muutenkin niin kuin urheiluystävät menee sinne vähän niin kuin pyhäinvaellukselle kunnioittaa sitä muistoa. Raflatta kiinni, mutta upea miehet on tekemässä meille ruokaa. Joo, mennään katsomaan mitä se on keksinyt. Tuija ja Kari, kiitos kutsusta teidän idylliselle terassille ja upeeseen kämppään. Te olette painanut jonkun aikaa täällä Torinossa, Kimpassa. Millaista on ollut asuminen, eläminen? No, aika pitkältihän se on erilaista. Ei tätä oikein Suomeen voi verrata tietyllä tavalla. Että kulttuuri on niin eri ja asiat on vähän hitaampia niin sanotusti, että siihen on saanut hyvin paljon tottua. Mutta kyllä se, kun viime vuosi ehkä oli vähän vaikeampi, mutta nythän se menee jo sitten. Niin mä kuulin, että vähän käytännön asioiden kanssa painii välillä. Joo, vaatii kyllä aika paljon kärsivällisyyttä, että saa kaikki käytännön asiat hoidettua, mutta kyllä siihenkin sitten niinku tottuu ja niinku nyt tuntuu paljon helpommalta.
mun mielestä tässä on kiinnostava kulma se, että sä oot, Kari, niin kuin putismies. Eli sä oot vähän niin kuin tullut, voiko näin sanoa, Tuijan unelman perässä tänne tukemaan ja asumaan ja elämään. No kyllä näinkin voi sanoa, että totta kai mulla on omat työt ja omat asiat ja omat jutut myös Suomessa. Että totta kai, mutta niin paljon pyrin nyt olemaan täällä kuin vaan pystyy, että kai pyrin olemaan täällä auttaa. Ja Tuija on tietysti paljon reissussa, että meillä on aika paljon suunnittelua vaatia, ja niin se on nyt vaatinut monta vuotta jo, että ei tämä nyt niin kuin mitään ihmeellistä. Tämä uutta ihmeellistä. Se on varmaan sullekin tärkeää, että on niin kuin kumppani, joka tukee. Se siis on tosi tärkeää, koska sitten tuntuu, että se arki on semmoista, kun sen pitäisikin olla. Että, sitten kun on täällä yksin, niin kyllä tuntuu, että siitä jotain puuttuu. Etkä mä oon tosi iloinen, kun Kari on täällä mukaan. Naisilla on niin kuin varsinkin jalkapallossa, kun se lähtee eteneen ja peli kehittyy ja mahdollistuu se ammattilaisuus. Niin kyllä. Varmaan monella muullakin miehellä on ihan samoja valintoja. Nämähän on totta kai valintoja. Olisi mulla ollut mahdollista, että mä voisin olla tälläkin hetkellä Suomessa, mutta ei mun mielestä se ole oikea. Tuija-ura kuitenkin on jalkapallouraa tietyllä tavalla sen verran lyhyt verrattuna sitten, mitä tuommoisessa palkkatöissä on, että mun mielestä tämä oli ihan luonnollinen asia. Että se jompikumpi imuroi, jompikumpi pyykkää, jompikumpi tekee ruuat. Se kenellä on enemmän aikaa. Niin. Sä oot itsekin pelannut futista ja mäkin tiedän futiksessa välillä se vie hirveästi sitä niin kun ajallista resurssia varsinkin ja saattaa olla väsynyt. Niin sit siinä saattaa kuitenkin ehkä toinen puolesta, kun joutuu uhrautumaan tietyissä asioissa enemmän. No mutta on me sen aikaa ehkä oltu yhdessä, että kyllä pystyy tietyllä tavalla lukemaan sitä. Niin, että niin. Se on vähän semmoista pelilukua tietyllä kyllä. tavalla, mutta niinhän se on parisuhteessa muutenkin. Välillä vähän joustetaan toiseen ja välillä vähän toiseen. Että on näitä jouduttu näitä muuttoja tekemään esimerkiksi maasta toiseen silleen, että ei Tuija olisi päässyt paikalle ja kaikkea tämmöistä. Mutta nyt siinä se menee. Niin. Viime vuosina useita ja liigakartta laajenee koko ajan. Tämä peli, missä me ollaan, on itse asiassa ensimmäinen, kun Juventus ja AC Milan kohtaavat Torinossa. Milanilla on menossa ensimmäinen vuosi liigakausilla. Forza Juve. Ja Juvella jo toinen. Se, mikä tästä pelistä tekee erityisen mielenkiintoista, on se, että molemmissa jengissä on tänään suomalaisväriä mukana. Arvas, kuka muu on katto peli tänään? Paolo Maldini. Tässä nähdään, täällä on todellista jalkapallokulttuuria. Ihmiset jo odottaa, pelaajat tulee ulos. Pelissä oli mahtava fiilis. Naisten jalkapallossa on todella kulttuuri. Meillä on Anna Sinjöle, eli Helmareiden päävalmentaja. Hi Anna. Hello. What do you think about the game? I thought it was very good. But the best team won. I didn't think Milan had much to come with today. Juventus had all the chances, so they could have been winning 4-5. How do you see Italian Serie A for women here? How do you see the standard and the league? I think it's getting better and better because it's not just Juventus and Milan this year. It's actually Fiorentina is doing well, and to see that Roma, Atlanta, there's so many teams now that put a lot of resources into the women's game here in Italy, and that will inspire more players to come here, so this league will become better and better. When you look at the resources that all the countries now are putting into women's football, I think it's fantastic. It's fantastic. Yeah, great opportunities and for young girls to dream about being a professional player. Exactly. You can grow up in Finland and dream about being a professional player as a footballer. That's fantastic. Thank you.
Jotta me saataisiin näistä suurseurojen satsauksista vieläkin tarkempi kuva, me ollaan tultu Milanoon ja Noora Heromi vieraaksi. Mitä jos ajattelee, jos mä tulisin turistina nyt Milanoon näin, niin mitä mun kannattaisi tehdä täällä lähialueella, mitä voisi olla? No jos haluaa niin kuin pois tästä kaaoksesta keskustassa, niin Komojärvi on, on tosi lähellä. Ja myös itse asiassa niin kuin Sveitsi, Lugano on tosi kaunis, mä tykkäsin siitä tosi paljon. Mutta enimmäkseen kesällä se on niin todella sattu hyvää teulat. Sattu, ja mikä tää paikka on? Mikä tää paikka? Duomo. Ihana Duomo. Milanon kaunein paikka. Kyllä. Elikkä ykkös turistikohde. On. Ehdottomasti. Jos Milanoon tulee, niin täällä pitää käydä. Jos tää on ykkös matkakohde, niin tuleeko jotain muuta paikkaa mieleen, missä meidän pitää ehdottomasti käydä? Wow. No, sellainen kuin Navilli joki. Siellä on kaikki ravintolat ja drinkkipaikat ja kaikki nämä tällaiset, niin se on just ehkä enemmän tällainen turistipaikka, niin sinne mä menisin myös. Joo. Hyviä ravintoloita ja ihan kiva paikka, mutta tää kyllä on mun mielestä paras. Joo. Tänne mä tulisin niin kuin ihan ekana. Heittelee vähän puluilla. Niin. Ja totta kai San Siiro hei. Kunnon jenki. Nähdään treenissä. Nähdään. Kiva, kiitti. Sain sen tryoutin. AC Milanin treeneihin. Katsotaan miten käy. Pomputtelukisa. Lähdetään tästä viivoja pitkin. Samalla nopeuskisa, kumpi on ekana ympyrän toisella puolella. Jos tiputtaa palloa, niin joutuu palata takaisin. Mä oon valmis. Valmis, okei. Okay. Ups, heti meinasti. Okei, okay, mulla on lenkkarit, hei mä. Mullakin on lenkkarit, ei selityksiä. Sulla on paremmat tälle. Täällä on vähän pokaaleja. Joo. Toivottavasti meidänkin pokaali tulee tänne joku vuosi. Todellakin. Toivottavasti tänä vuonna. Sä oot tämmöisessä seurassa, jolla on tämmöisiä palkintokaappeja. Ja
saat pitää tuommoista siistiä hupparia. Mä oisin aina halunnut tuommoisen hupparin. Sä oot idoli monelle pienelle tytölle, joka pelaa jalkapalloa Suomessa. Niin, haluaisitko kertoa, että miten sä oot päässyt tähän pisteeseen, missä sä oot? Lyhyesti tietenkin. No mä oon aina ihan pikkutytöstä asti. Mulla on ollut aina unelman ja tavoitteen, että mä pelaan ulkomailla ja mä haluan saavuttaa jotain suurta. Et se on lähtenyt tosi pikkutytöstä asti ja mä oon aina uskonut siihen mun unelmaan ja mä oon uskonut siihen, että joku päivä kun mä teen kovasti töitä, niin mä tuun toteuttaa jotain suurta. Ja musta tuntuu, tai se on vaan se, mulla on aina ollut se halu ja se pallo futikseen. Ja kaikista tärkeintä mun mielestä on, että mä oon aina nauttinut siitä. Mulla ei ole hetkeäkään ollut, että mä olisin en olisi nauttinut siitä, että heti kun mä en enää nautin, niin futis loppuu siihen. Et mun mielestä tärkeintä on myös se, että vaikka sä tavoittelet korkealle, että sä muistat aina, että sen pitää olla kivaa, sun pitää tykkää siitä, sun pitää nauttia joka hetkestä. Ja mun mielestä, en tiedä, musta tuntuu, että se on tuonut mut tähän, missä mä oon nyt, ja mä toivon, että se tuo mut vielä korkeammalle. Hieno vastaus.